Moi! Se on MLQPV taas täällä ja mä kuvaan Clash Royale ja viime videossa me oltiin joku kakkosareenalla. Mut nyt me oltiin jossain kakkosareenalla. Mut mä oon kyllä aika pitkällä. Nyt me ollaan kutosella. Mun ikki näyttää tällä hetkellä tältä. Ja ollaan 7 levelillä. Niin. Mun äänis nimeltä Suomi Härkä. Mutta niin. Tää on kyllä täynnä ja mennään vaikka vetämään yksi battle. Jos tämä lataisi nopeasti. No niin. Laitetaan tälleen. Soi jos sen puolusta, mutta kyllä mä täällä voin voittaa tän. No niin, se on toinen olla kyllä. Mutta pyydän laittamaan alemmas kuin 2 tonnia. Niin. Sitten hyökätään toinen torni alas. Toinen video tästä pitäisi tulla. Laittaa valkyrien tänne ja kaikki voi kysyä kyllä, että miten mä käytän princeä. Kun mun mielestä se on aika hyvä. Mut näissä kohdissa ei oo kyllä kovin hyvä. Ja siinä se laittaa. Se on kauhean nimiä. Tämmönen näin. Sitten lisäytyy. Ja saadaanko me toi toinen alas? Noin, saadaan se. Laitetaan well played, good game. Voitettiin ainakin. Miten äänillä? Mutta tämmönen video tällä kertaa, jos moikka!